Tervetuloa, minä olen virtuaalinäyttelyyn. Näyttely koostuu upeiden ja rohkeiden ihmisten kuvista, heidän elämästään, toiveistaan sekä unelmistaan ja tarinoista niiden takana. Elämän kolhimat. Elämä on kuin matka, jonka aikana saamme osumia, kolhuja ja ruostetta, kuten kuvan linja-autokin. Mutta niistä vain vahvistuneena olemme kauniita ja omia persooniamme. Minä olen. Kaihon katse kaukaisuuteen. Kuorisiemenen aukeaa, olemaan sato kattava. Mäen huipulla korsi, tuulessa taipuu katkeamatta. Ystävyys harteilla. Kuka pitää meistä huolta, kun vanhenemme? One for the road. Se mitä olisit, jos et välittäisi muiden katseista. Storm Watch. Näkymä kaukaisuuteen rauhoittaa ja saa asiat asettumaan oikeisiin mittasuhteisiin. Ajatusten vanki. Yliajattelija. Sisällään taistelee vastaan, mutta vaikka kuinka pyristelee, ajatukset ottavat vallan ja pitävät vankinaan. Valokeilassa. Ei ehkä realistista ole lain, absoluuttista varmuutta jos hain. Johtaako se pettymyksiin vain? Leikin ja luovun, siitä rauhan näin sain. Silti kipinä mielessä salaa, se hohkaen palaa. Mystery Man. Tuntematon mies, jolla on pakkomielteenä polyrytmien metsästäminen. Polymetria. Hän on saanut haltuunsa mystisen rummun. Hän ei aio palata takaisin. Hän löysi sen. Mysteeri on miehen ja hänen kohtalonsa nimi. Tonttumetsän nopein. Elämä täynnä vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Serafiina, lumisten metsien enkeli. Joulu on rauhan ja rakkauden aikaa, iloa, läheisyyttä ja onnellisuutta perheen kesken. Enkelit ympärillämme tuovat turvaa. Ei kauniimpaa voi olla kuin perhe, rauha, rakkaus, läheisyys ja ilo sekä turvallisuus. Musta puhuvat kuvat. Minä olen havainnoija. Kuvilla olemukseni muuttui hahmoksi, jota tutkin ja havainnoin itsekseni. Löysin ikääntynyttä oman tiensä kulkijaa, jossa pikkuisen Myytä ja Maija poppasta. Rahaton vai varakas?
Ei ihmisen ulkonäköä sovi arvostella. Et tiedä, kuka hän on ja mitä hän tekee. Kukkaistyttö. Kauniiden kukkien avulla ujo tyttö sai rohkeutta ja iloa ja uskaltautui kukkaistytöksi ja voitti pelkonsa.